No niin, terve taas. Päätettiin vielä töiden jälkeen lähteä testaa, löydettäisikö me kuhia nopealla iltapistolla. Kuhat alkaa pikkuhiljaa kutemaan, niin ne alkaa nousemaan semmosille matalikoille, syvänteiden reunoille. Etittiin muutama patti ja lähdettiin kokeilemaan, että joskus se söisi. Näin. Ottiko se kun sä jigaisit tolleen vertikaali? Joo. Tai pilkit siis? Kun nostin, niin meni vaan. Sama kaava toistuu vuodesta toiseen, eli tälle paikalle tullaan just kesäkuussa. Lähtikö pyydystä? Oi vittu! Kato kun kohta potkii. Ei vittu, tämä on pieni. Just kun oli hattua ottamassa. Minkä sä sait? Mitä? Mistä se on? Vitun laanaa. Haisikin ihan paska. Ei kun hyvältä siis tuoks. Joo, eihän täältä saa näköjään mitään muuta kuin lahnoja ja kiiskiä, saatana. Ottaako se varmaan mitään? Ottaa varmaan joku Kallaveden ennätys. Suurkiiski. Minä näitä muuten ostaisi, ellei nämä olisi erittäin pahanmakuisia. Tarviiko nyt haavi? Oho, vieläpä kiemurtelle. Mitä? Aavi? Ei. Siinä meni jo toinen. Minä tiedän, että se oli siitä kiinni. Tarviiko nyt haavi? No ei sitä haavia olisi muutenkaan kiinni. Mikä siellä nyt on kiinni? Taitaa olla haavi. No nyt ei taaskaan saa haavia. Ukko ottaa joka heitolla kalaa. On tämä kuva. Voi perkelee. Otanko mä sen haavi? Mä nostan sen. Oi. Vittu koko. Eiks tääkin oo ihan mitään? No oo. Siinä näkyy noita meidän kaloja vähän mitä saatiin ennen kuin laitettiin kamera päälle. Se on tullut ihan pikku. On. Juu, 42 tasaan niinku. Kai se ei tuulisi yhtään, niin ei olisi yhtään viileä. Tää vittua. Niin tässä ei ole enää mitään järkeä. Niin. Ai. Joo, kuhaa syönnilleen. Voi. Sekin on peksi. Oho, Nyt tää äkkiä kun ihan hyvää. no vittu. Mä saan kyllä itekin. No okko, sä oot sillä haavilla. On tää hyvää. Tää en tiedä, onko samanlainen. Peks. Otanko mä nyt se haavi? Kato. Joo. On hyvin kiinni ainakin tää. Wow, se on kuha. Eipä ollutkaan, sylkäs just pian. Oho, se on ihan paska. Joo. Varmaan kun ne liiseisti. 48, 49, joku semmonen 44. No nyt ainakin vuotaa, kato. Mitä? No nyt verestii kyllä kalaa. Tulee varmaan joku hauki paikalle. Oho! Sehän nappas heti. Tää on isompi kuin mitä mulla on aikaisemmin nyt ollut. Tää on oikeesti. Nyt painaakin ihan jonkun verran. Toivottavasti se nyt potki ihan vituille ehtinsä, että mä saan. Vittu kun tulee eteen. Oi. On hyvää kuhaa. Herra jumala. Oi, ota, piestää sinne. Onhan se hyvää kuhaa, saatana. Nyt on kyllä tämän vuoden oma enkkä.
aika samalla niinku. Perhana! Oho! Siivoamista. Jep. Paljon sitä nyt on niinku mitaltaan? Siitä lähtee ja... Ei näkyy kameralle, mutta 51 senttiä on tämä. Joo. Mut ei oo hirveä pulleja ei oo. Käy me pyöritään nyt tässä oikein. Mä tiedän, tuo sit kirreillä tuo. Oho. Mitä? Ei oo kyllä ehkä mitään. Ei oo. No ei. Tää on varmaan se sama, minkä sinä sait. Oi. Liikkuu 2 fps toi vedenpinta. Niin liikkuu. Mitä? Ai hitto, toi kyllä särkee silmää. Mitä tässä tapahtuu? Kato nyt tätä ympäristöä. Täällä sataa. Ei perkelees. Kun vittu kallavere hirviö tästä yläpuolelta, ei kun alapuolelta. Toi narukin meni tollaseks. Me pysähyttiin paikalle ja kaikki muuta se mukaan virtaa ympärillä, mutta me pysähyttää paikalle. Tuo oli 9. kuha. Ja monta mulla sut video oli 6. 6 tai 7. Kyllähän se voi ukkosta, vaikka ei luppakka. Toi näyttää, että tuo menee suoraan tästä vaan ohi, niin kuin molemmilta reunoilta, mutta tää kyllä näyttää nyt ainakin tästä kun kahtoo ylöspäin, että se tulee suoraan kohti. Tuo miten synkäks meni tää keli, jumala. Äsken oli vielä niin kirkasta ytkäinen satana synkkä. Onko iso? Ahven. Pistetäänkö säkki? Nyt ollaan videollekin todistetusti saatu 4 lajia. Onko se kuha? Tarviiko haavi? Tarviiko nyt haavi? Ei. Oho, vieläpä kiemurtelle. Mitä? Haavi? No en tiedä, otetaan varmuuden vuoksi, että saa hammaa. Tää tuntuu itse aika painavalla. Ellei jostain kyleistä kiinni. Eikö tuolla vaan 2 tulee, kun niin meillä on ne? Ei tää iso. Niin. On se kuitenkin mitään. Onko se mitallinen? Onko se mitallinen? Laskut se. Hyvä. Nice fish. Tämmönen Just kun mä pistin jämykkä. kameran pois päästä. Kirous jatkuu edelleen. Tämmönen jäykkä, pirun jäykkä kala. Arski ui. Pistin. Niin. Ja No sitten niin. alkaa vesisadekin samalla tästä. No eihän se nyt voi paljon paukkia. Mut sehän syö hyvin sattuu. Ei meidän sokerista tehty. Siinä kaatuu kuule. Ai! Oi! Luomu. On niin liukas. Joo, sieltä tuli 12 kuhaa. Tämäkin on tää on tosi pitkä. Näytähän tänne kameraan. 12 kalaa ja... Ehkä se kamera pitää pistää tuohon päähän. Miten hieno. Tää ihan sumuuks meni. Miksi tää on sumuusta? Sit sattaa ihan niinku ripeäkin. Miten tuo on nyt valosta? Kato miten valossa. Tai jotenkin valosta sumua. Valosta sumua. Vittu, että on kirkas sumu. Nyt otti mulla tolessa Jeesuksessa asti on tämä kalaa. Sä tälle. Oho, potkaspa. Perhana. Tästä. Hirmukuva, ihan hirmukuva. Saipa se sittenkin. No onko se... No tehdään vaan sille. Se on aika parempi. Jos joka reissulta saisi 1 videon, niin se olisi hyvä. Eikö ois? Älä kiristä sun nahkas. No vittu, tää on 40. Nyt on muuten hyvä. Onko? No en tiedä. Vettä. Oho, on se aika hyvä. On tosi. No on se oikeesti ihan hyvä. Oikeesti hyvää kalaa.
Joo, kut. Eikö ollut pitempi? Aika paksu kyllä. Katsotaan mahaa. Kato tuhkahileitä. No se on joku 46. Joo. Joo. No hyvää kalaa. Ja sieltä seuraava. Ei irtos. Nythän me siis ollaan heittelemässä tämmöisellä reimarilla taas, mutta tää on ihan eri reimari kuin siinä yhdessä meidän videossa, mikä näkyy semmonen punainen. Me ollaan tällä hetkellä nyt tämmöisellä, mikä videossa näkyykin semmonen, missä liikkuu niinku noita isompia aluksia ja kuljettaa noita puita sun muuta. Niin. Ai persee, kun siellä taas kävi. Vitu jumala, ihan kuin jotain kasinoheistiä tekistä. Mä pistän jarrua vähän tiukemmalle, jos niin jäi sitten paremmin kiinni. No niin, nyt on tämä lappaan. Kokonaan. Ja mä tein sen saman tien kun se ottaa, niin sitten en tiedä voiko se siitäkin ottaa. Nyt! Siis mä en tehnyt nyt vastaria. Siis tätä mä just tarkoitan. Että se vaan ottaa sen ja sit mä ootan hetken ja sitten tulee. Oho! Jättiahven! Mitä? Ehkä se ton takia ei ottanut. Saatko se nostettu siimasta? Tää... Joo. Semmonen 600. Niin, 500, 600 joku tällainen. 450. Näkyykö siinä 0440? Semmonen puolen kilo. Nyt ei kyllä varalatuuria mukana sitten, mutta no. Eipä me täällä varmaan hirveän pitkään enää. Ja nyt naukas taas. Kyllä tää ehkä kuhaa. Joo. Tuntuu ihan samalta vaan. No, äsken oli pätkä, jolloin mitä ei. Onko mitään? Kyllä mä sanoin, että tää on mitään. Se voi olla. Oi! Mikä tää on? Okei, nyt voi olla iso kuha. Nyt voi olla iso kuha. Tää on se sama ehkä. Ei oo. On tää kyllä... No, ihan on se mitta, mutta en usko, että tää oli se sama mikä oli silloin aikaisemmin. Äsken. No joo, on aika iso. Näit se kun terää. Näin. Oh! Mikä? Onko se ahve? Onko se ahve? Ei oo. Kuha? Tarvitse haavi? Tää puliikka. Onko? Ei oo. Ei. Jes, kuva numero 19. Me ollaan ihan kohta enkassa. Tähän kameralle vähän lähemmin. Tuo on se värien paddle-taili tai joku tommonen pilkki tai sitten small fish paddle-taili tai jotakin tällaista. Ihan sama. Hän nyt niin justiinsa oo. Onko se puukko? Väri on oikein. Kyllä lopetan. Jep. Tää saa riittää. Kelataan ylös. Tältä päivältä riittää. Kamerasta sopivasti loppuvirta, että siihenpä me lopeteltiin sitten suunnilleen 12 aikaa ja lähdettiin takaisin päin. Yhteensä saatiin 19 kuhaa, 3 ahventa, 1 lahna ja 1 kiiski, että tämän vuoden ennätyssaalis ainakin ja no melkein voi sanoa, että kautta meidän kalastuksen niin paras saalis, mutta kai siinä.